Moikka! Tervetuloa kattoon uutta blogia. Valehtelisin, jos väittäisin, että mun aamupala on näyttänyt tältä aina. Ei oo. Pitkästä aikaa tänä aamuna otin puuroa. Mulla menee puuro tosi kausittain. Välillä maistuu ja välillä ei maistu. Ja nyt ei oo kyllä pitkään aikaa maistunut. Mut nyt tuli semmonen olo, että puuro. Siellä tarkenee. Rasmus huutaa mulle kärryistä, että täytyy juostaa, mutta kun on niin jyrkkä ja liuka salamu, että mennään tänne kävelemään. Aamulenkille ajaan ketuutusta pois. Siis niinkin pieni asia kuin... Siis mä en löytänyt mun toista hansaa. Me tultiin eilen lenkillä ja poikkeuksellisesti tulin kotihoitohuoneesta sisälle. Mä yleensä käytän ihkeänä kaavaa. No, omaa vikaa. Jätin kaikki kamppeeni sinne kodariin hujaan ajan. Ja sitten eilen yhdessä porukalla siivottiin. Niin sitten hanskat oli mennyt väärään paikkaan ja sitten ei löytynyt kuin toinen hanska. Mut siis äiti juoksee ihan just. Mut siis ihan taisi omaa vikaa. Mitäpä jätin sinne levälle. Mä vaikka talmaan suussaan. Tup. Alma on suussaan kulettanut sen toisen hanskan jonnekin tai sen rassi, mutta ei se mitään. Pääasia, että on hanskat. Nyt juosta. Eiköhän se sieltä parempi fiilis löydy ja täällä on niin mahtavaa ilma, että... Siis miten upea ilma. Ai että. Aurinko nousee ja pilveten taivassa. Lumikin on niin kovaa, että... Rassakin sai eilen, kun kaatui lumihangessa, niin näytäpä Rassi sun nenä. Oi, tuli naarmut. Ihan kovaa lunta. Ei oo kiva. Vai mitä? Voin kertoa. Miljoona kertaa parempi olo nyt, kun käytiin lenkillä. Rassi ei millään suostunut tulemaan sisälle ennen kuin se tekee tuossa kolalla jäisellä pihalla vähän lumitöitä. Eli tuolta penkasta irrottaa lunta ja pistää sitä tuohon kävelypolulle. Mutta se hyvä puoli tässä, kun asuu omakotitalossa, omaa pihaa ja rauhallinen seutu, niin uskaltaa antaa vähän aikaa tuossa valvovan silmän alla leikkemään. Siis seison tässä ikkunassa ja kahtonko Rasse touhaa tuossa pihalla. Niin ne lapset kasvaa. Mut ihana. Nyt on kahtena aamuna aloittanut aamun siis sillä lailla, että ollaan käyty Rasse ja Alman kanssa lenkillä. Ja nyt huomaa heti sen, että näin päikkäriaikaan on paljon pirteempi olo. Tossa joulun aikaan, kun tuli herkuteltua aika paljon ja sitten ei lenkkeilly juurikaan, niin oli tosi väsynyt. En sitten tiedä, että onko se tää uusi vuosi, jes, aloitetaan puhtaalta pöydältä taas elämä. No ei, mutta ihan eri lailla virtaa. Klasulla käyty, nyt laitetaan kulkaa. Vihdoin viimein jääkaappi oikeesti järjestykseen. Mua ärsyttääkö meidän jääkaappi, siis se on niinku hetken pysyy siistinä. Ja mä oon yrittänyt siellä vaikka mitä, mutta nyt me laitetaan jääkaappi siihen kuntoon, että se toivottavasti pysyisi vähän kauemmin kuin mitä nyt nykyään. Moni naurattaa ihtenikö. Mä oon siis semmonen, että mä sisällä kotona saatan paleilla hyvinkin herkästi. Mut sit tälleen kun mä lähden ulos, niin ilman hattua, ilman hanskoja, ajan autoa. Kylmästä ratista pian kiinni, takki auki. No ei täällä on nyt kuin 7 astetta pakkasta, mutta jotenkin niin naurattaa, että sisällä mä paleelen ja mä pistän takkaan tulta, mutta sit kun mä oon ulkona, niin mä oon silleen, ei oo kylmä, en tarvi hanskoja. Sit kun alkaa sormia paleltaan, kun ajaa autolla, niin sitten vaan vähän nostaa ylös ja koittaa pitää siinä samassa kohdassa, että se ratti on jo lämmennyt, niin joo. Mutta mikähän tämän tarinan pointti oli, en tiedä, tuli vaan mieleen tossa, kun kävelin, että huvittava.
Mulla on iso kuppi kahvia, niin mä esittelen teille nämä mun ostokset tuonne jääkaappiin. Ensimmäinen tämmönen kolmikerroshylly. Tää oli oikeastaan ainut näistä, jota mä vähän mietin, että otanko vai enko ota. Mut sit mä ajattelin, että mä testaan tätä, niin teidän ei tarvitse testata. Nää jo itseasiassa jääkaappiin, mut mä ostin näitä pullosäilytysjutskia. Kolme lisää, missä se yksi on tossa, niin vielä kolme lisää tonne nurkkakaappiin, mihin tulee vesipullot. Mä ostin aluksi nyt yhden, mutta katsotaan, ostanko sit toisen tähän päälle. Joo, niin kananmunille tämmönen säilytys. No tää oli itseasiassa toinen kans, mitä mä mietin vähän, että tarviiko, että onko niinku turhake. Mut sit mä ajattelin, että kun siis mä haluaisin, että se niinku näyttäis silleen kauniilta myös, niin testataan. Nää oli hyvä mun mielestä, koska siis meillä tahtoo jää ja kaikki niinku kasvikset ja no ei nyt hedelmät, no hedelmäkin ehkä osittain syömättä, jos ei niitä pilko valmiiksi, niin nyt löysin tämmöset kasviksille ja hedelmille, niin täällä on tämmönen, niin pysyy ilmavastine tuolla ja sitten vesi valuu tonne pohjalle. Isompi ja vähän pienempi. Sitten olisi ollut vielä yksi pienempi, mutta mun mielestä se olisi ollut liian pieni meidän tarpeisiin. Paisti lasta uusi. Muistatteko, kun mä kysyin joku aika sitten, että jos jollakin on semmonen pyörivä tarjotin jääkaapissa, niin kommentoikaa, onko se hyvä vai ei. Ja mä sitten silloin päätin, että mä en nosta sitä pyörivää tarjotinta. Mutta mä nyt kuitenkin ostin. No, mä otin tämän pienemmän näistä, missä on korkeimmat reunat, koska mä ajattelin, että ne purkit ja purnukat ehkä pysyy paremmin pystyssä, kun siinä on reuna. Täällä on tämmöset niinku väliseinät, mutta ne näyttää myös siltä, että ne saa pois toivottavasti. Nyt aletaan siivoon tuota meidän jääkaappia, joka on siis aivan kamalassa kunnossa. Mut sitä ennen mä peseen nää kaikki. Ahaa, tän saa vielä siis niinku hetkinen. Tää väliseinä, mikä täällä on, niin tän saa vielä avattua. Näin. Ja sitten tästä saa vielä, että hän saa niinku kahteen kerrokseen, jos haluaa. Mut nyt mä pesen nämä. Noin. Oi, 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 kattokaa, miten puhas jääkaappi, siis ai että. Nyt tästä on tää pyörivää jutskua, niin katsotaanpa, että miten meidän käy. Mä en tiedä, pysyköhän noi korkeat tuossa pystyssä. Pitäisikö tuo laittaa sitten tonne? No ensivaikutelma ainakin on positiivinen. Mä en yhtään olettanut, että tähän mahtuisi näin paljon. Ja sitten tää on just sopiva tämmönen yksi väli niin näille purkeille. Katsotaan minkälainen tää on käytössä. Tää vaikuttaa ihan kätevältä. Siis nyt niin kuin voisi sanoa, että äkkiseltään te, ketkä silloin kehuitte, kun mä kysyin tästä, niin ehkä te olitte oikeassa. Nimittäin siis tämähän vaikuttaa tosi kätsyltä ja nimenomaan tämä pienempi, onneksi mä otin tämän, koska se isompi ei olisi mahtunut meillä tähän ylähyllylle, mihin mä sen nimenomaan halusin. Uii! Salaattilinko olisi muuten yksi semmonen, mikä pitäisi hankkia. Sitten jääkaapin esittely ja
Nyt tää näyttää tosi siistiltä, mutta meillä on huomenna tulossa kauppatilaus, niin saa nähdä miten asia on sitten. Kattokaa tätä vihanneslaatikkoa. Tomaattia, paprikaa, kurkkua ja sitten tomaatteja pilkoin. Kahta erilaista salaattia. Ja nyt ne on tässä niinku valmiina, että ei muuta kuin otat, kun mulla ainakin monesti kaatuu, kun kauhean nälkä ja otat ruokaa, sitten silleen, että ai niin, ei kukaan tehnyt salaattia. Niin nyt ei ole sitä tekosyytä. Tämänkin jaksaisi tehdä aina, kun ne kaupasta tulee ne tavarat, niin pilkkois tuonne. Sitten potut laitoin tuohon. Sitten täällä alahyllyllä on lihoja. Pistin tommoseen yhteen rasiaan tommosia pienempiä juttuja. Sitten on Petrin eväitä töihin tuolla. Sitten mä luulen, että tää saattaa oikeesti olla jukurteille ihan hyvä, koska nyt nää saa sitten tähän niinkö kolmeen kerrokseen, niin näkee, että mitä tuolla ihan perällä on, ja nää on kuitenkin lapsille, ja sit just Russellin, niin se saa itse valita tästä, niin mä luulen, että on hyvä, mut katsotaan. Tässä on leipähylly kinkuille tuolla tuorasia, sitten pilkoin leivän päälle paprikaa valmiiksi sekä kurkkua. Tähän voisi periaatteessa ostaa toisenkin tämmösen, koska itsekin ajatellut, että pitäisi vähän enemmän alkaa kananmunia syömään. Sitten on juustoja ja kreikkalaista jukurttia. Ja siis mä luulen, että tää oikeesti on tosi hyvä. Varsinkin siis tää, missä on nämä korkeat reunat. Koska siis, ai vitsi miten siistiä. Ja nyt sä niinku näet tästä sun etripenkoot, tiettäkö tuolta niinku. Sitten täällä on juustoja ja voita. Sitten vähän lisää juustoja ja kermaa ja vaniljakastiketta ja näin. Olipa tässäkin homma. Kauhea homma pestä nuo kaikki hyllyt. Ja siis kyllä mä niin kuin mietin tässä äsken, kun mä tätä tein. Tytöt on tuolla Rassenkaan, tai se on nyt Kiiankaan tuolla. Niin mietin sitä, että miten ihmeessä silloin, kun on itsekin tehnyt 3 vuorotyötä ja 2 vuorotyötä, niin missä välissä sitä on niin kuin tyttöjen hoidon ohella kaiken tämän kodinhoidon tehnyt, että huhhuh. Kello on jo 9:20. Mä oon täällä asuntovaunussa, tuli laittaa lämmöt päälle. Sisko perheineen Espoosta tulee huomenna tänne. Ja majoittuvat miehensä kaa täällä meidän asuntovaunussa. Niin tuli laittaa tänne vähän höykiä, niin ei tarvitse paleella. Nyt me lähdetään Petrin kanssa tekemään kauppatilaus. Me mennään huomenna Rassen kanssa aamulla se hakemaan. Ja semmoista tänne. Nyt voi jestas. Voi jestas, että tosta jääkaapista tuli hyvä. Mä oon niinku joka kerta, kun mä oon avannut sen, niin mä oon ollut silleen. Kiitti, kun katsoit. Nähdään taas. Moikka!